siihen ja sitten nostetaan stressitasoa. Sprechen wir jetzt über den primär adaptiven, den blauen Hund. Ja, puhutaan sitten tästä sinisestä koirasta. Auch dieser Hund lernt schnell Plan A, braucht ihn aber länger, weil er lernt auch schnell um. Eli tämä sininen koira niin se tarvitsee pidemmän ajan tässä suunnitelmassa A, koska se oppii nopeasti, mutta se myöskin unohtaa ne asiat nopeasti. Der wesentliche Unterschied liegt in Plan B und C. Ja ero on sitten B- ja C-suunnitelman välillä. Aufgrund seiner niedrigen Reizschwelle ist er immer wieder reizbar und aufgrund seiner schwachen Nerven bereits im Bereich der Beute am Limit. Ja koska sillä on tää niinku matala ärsykekynnys ja niinku kapea hermorakenne, niin se on er ist immer wieder reizbar und aufgrund seiner schwachen Nerven bereits im Plan B am Limit. Se kulkee tavallaan siellä suunnitelmassa B sitten jo sen niinku hermojen ylärajoilla. Diesen Hund kann und muss man endlos über Plan B arbeiten. Tää koira tulee työstää suunnitelman B mukaan niinku toistuvasti. Dabei passiert auch eine Reizschwellenerhöhung. Tässä tapahtuu myöskin se, että sen ärsytyskynnys nousee. Durch Gewöhnung. Tottumisen kautta. Allerdings lässt die Reagilität nicht nach. Mikä on onko se toimintakyky ei kuitenkaan niinku putoa tai poistu? Okay. Der Schäferhund hört auf den Reiz zu antworten, Herr Mali nicht. Joo, eli just näin. Elikkä Saksan paimenkoira jossain vaiheessa, se, kun on riittävästi ärsykkeitä, niin se niinku toteaa, että se lopettaa toimimisen, mutta Malille, se, kun se saa ärsykkeitä, se pystyy aina ja aina vaan toimimaan. Ganz im Gegenteil, der Hund stabilisiert sich nervlich. Mutta sitten se myöskin tasapainottuu hermollisesti. Sehr treffend hat mir das der Unterordnungsrichter Volker Riedel im letzten Jahr bei der VDH-DM gesagt. Er ist in Mali normal. Eli Volker Riedel on sanonut tuolla VDH:n mestaruuskilpailussa. Er sagt, ja ja, ihr schimpft über die schwachen Nerven der Malis. Wir wissen das zu schätzen. Eli joo joo, te niin kun valitatte näistä Malien huonosta hermorakenteesta, mutta me tiedetään, että miten me käytetään sitä hyväksi. Das war eigentlich, hat eigentlich ziemlich treffend die heutige Situation beschrieben. Hän sanoi oikeastaan aika hyvin sen, niin kuin, että tämä on se tämän päivän tilanne. Ne, würde man diesen Hund frühzeitig über Plan C arbeiten, dann ist entweder die Rute unterm Bauch oder der Hundeführer. Eli jos tämän tyypin koiraa sitten ruvetaan liian nopeasti kouluttamaan suunnitelman B mukaan, niin käy se todellakin niin, että ohjaa sairaalassa tai se koira on, juoksee häntä koipien välissä. Je nach Triebqualität des Hundes. Riippuen tietysti siitä, että mikä sen koiran niin kuin, viettiominaisuudet on. Speziell bei der Freifolge unterscheiden sich diese Hunde grundlegend. Elikkä tämä eroavaisuus näkyy niin kuin suuressa määrin vapaana seuraamisessa. Allein bedingt durch die Anatomie hat der Mali keine Probleme den Kopf 90 Grad nach hinten zu legen. Sitten Malin anatomian ansiosta, niin sillä ei ole mitään ongelmaa, kun se seuraa siinä, niin nostaa sitä niin, että sen kaulaan tulee se 90 asteen kulma. Andererseits hat er durch sein adaptives Talent sehr schnell herausgefunden, wie er erfolgreich sein kann. Ja sitten tämän, niin kuin, kun se on adaptiossa niin kuin vastaanottavaisuuden takia, niin se on oppinut hyvin nopeasti sen, tai oppii hyvin nopeasti sen, että mitä sen tulee tehdä, jotta se pääsee siihen päämääräänsä. Er nimmt sich problemlos zurück, sein Triebzüge zu fordern und wartet bereitwillig und zappelig auf die Freigabe. Ja se niin kun laskee sitä viettitasoa ja odottaa ihan tyytyväisenä, kun, jotta se pääsee sinne sen viettipäämäärään. Schon sehr schnell fühlt er sich im adaptiven Verhalten wohl. Ja näin ollen siinä se tuntee olonsa hyvin nopeasti mukavaksi sillä sinisellä alueella. Durch intelligente intermittierende Verstärkung, Plan B, stabilisiert sich das gewünschte Verhalten und die Nerven des Hundes. Ja kun sitä suunnitelmaa B käytetään viisaasti tämän koiratyypin kanssa, niin sen tavallaan se kapea hermorakenne, niin se tasoittuu ajan myötä. In dieser Phase ist der Hund gespannt und fragend
nicht dominant gefordert. Ja, tämä tyypin koira on tässä tilassa, se on niin kuin, se kyselee ja tota noin, on niin kuin jännittynyt, mutta se ei vaadi eikä se ole dominoiva. Weniger talentierte Hundeführer entwickeln sich zu Trainingsweltmeister und trainieren 4 Jahre und länger das Barfußgehen. Ja, vähemmän niinku ohjaajat, joilla on vähemmän niinku kokemusta, niin ne sitten harjoittelee monta vuotta ja niistä tulee näitä harjoituksen maailmanmestareita. Um dann in den Prüfungen meistens mit Großraumfehlern völlig zu versagen. Ja, näille kuitenkin käy sitten, kun ne menee kokeessa, niin tapahtuu suuria virheitä ja ne sitten epäonnistuu siellä. Aber sie haben eine schöne und intensive Beschäftigung mit ihren Hunden. Mutta he on tyytyväisiä, koska heillä on tekemistä sen koiran kanssa. Also das, was wir gestern auf der Fährte gesehen haben, wurde noch viel früher erlicht. Elikkä tää on just sitä, mitä myöskin nähtiin eilen jäljellä, että kun sinne laitetaan niin paljon ruokaa, niin ei päästä etenemään. Ist ja eine schöne Beschäftigung, aber wenig zielführend. Mutta se on niinku, se on mukavaa tekemistä, mutta sillä ei pääse kovin nopeasti etenemään. Versucht man jetzt den Schäferhund in diesem Verhalten zu fixieren, was durchaus einigen gelingt. Yritetään sitten fikseerata Saksan paimenkoiraa niinku tähän muotoon, että jotkut onnistuu siinä. Dann demontiert man ihn in seiner Persönlichkeit. Mutta kun näin tehdään, niin silloin tavallaan pilataan sen olemus ja sen persoonallisuus. Denn das adaptive Verhalten ist nicht sein Talent. Koska tämä niin kuin sininen alue ei ole sen ominainen tai luontainen alue. Bei den guten gelingt dies nur temporär. Ja nämä hyvät onnistuu siinä ajoittain. Siehe Martin Meyer mit Devon. Jos on esimerkiksi Martin Meyer ja Devon. Er kam zu uns zur zweiten Qualifikation für die deutsche Meisterschaft. Hän tuli niinku heidän luokseen ennen toista karsintaa Saksan mestaruuskilpailuihin. Hatte bis dahin noch nie eine Prüfung hingekriegt, wo alles klappte. Eikä ollut tähän siihen asti niinku pystynyt suorittamaan yhtä koetta silleen, että kaikki olisi onnistunut. Das war die erste Prüfung, wo alles hinhaute. Se oli ensimmäinen koe, kun kaikki onnistui. Er machte in B 100 Punkte und in C 99 Punkte. Se sai tottiksesta 100 pistettä ja C-osasta 99. Qualifizierte sich zur VDH Deutsche Meisterschaft. Se pääsi VDH:n mestaruuskilpailuihin. Dort klappte auch alles. Siellä myöskin kaikki onnistui. Und er fuhr als Schäferhund seit langem mal wieder mit den Mallis zur Weltmeisterschaft. Ja, eikö se voittanut sitten? Ei se voittanut, mutta se sijoittui kärkeen Saksan mestaruuskilpailussa. Niin ainoana niin Saksan paimenkoirana näiden malien joukossa. Kuudentena muistaakseni. Und das war's dann aber auch gewesen mit diesem Hund. Mutta se loppukin sitten siihen sen koiran kanssa. Nachdem der Hund 2-3 Mal in der Prüfung erlebt hatte, dass seine Bestätigung nach einigen Übungen nicht kam, ja kun tämä koira huomasi niin kuin kokeessa, että se muutaman niin kuin osa-alueen jälkeen, että se ei saanutkaan sitä palkkaa siellä. Fing der Hund an in der Prüfung zu fordern, das Graue kam durch. Elikkä sitten se koira alkoi vaatimaan ohjaajalta, elikkä sieltä tuli se harmaa esille. Und der Martin kriegte den Hund nicht mehr unter Kontrolle. Ja tämä Martin ei saanut sitä koiraa enää niin kuin kontrolliin. Der Hund fing an mit und es ging ihm an die Nerven, dass jetzt der die Frustration kam. Ja, se koira alkoi sitten niinku ääntelemään ja tökkimään ohjaajaa ja se kävi sitten hermoille. Ablage war eine Katastrophe und das bei Fußgehen auch. Ja, tämä paikalla oli ihan katastrofi ja myöskin seuraaminen. Und in diesem Jahr am Brinkholz. Ja sitten se mälväs kapulaa. Wegen der Frustration. Koska se koira oli niinku sitä kävi ärsyttämään, kun se ei saanut sitä palkkaa. Und dies Jahr ging die Voraussetzung wieder kaputt. Ja sitten tänä meni myöskin eteenmenopilalle. Ich habe Martin gesagt, das kann nicht sein, dass ein Hund mit 6 Jahren noch keine Voraussetzung kann. Ja, hän on sanonut Martinille, että ei voi olla niin, että koira ei
6-vuotiaana osaa mennä eteen. Ich habe alles geübt. Ich bin in alle möglichen Stadien gefahren. Hän sanoi, hän on niinku yrittänyt kaikkea, se on käynyt vaikka missä stadioneilla. Ich habe das immer hinten was hingelegt. Ja. Mutta sä oot aina sen etemenossa pistänyt jotakin sinne. Ich habe bringen das noch raus, weil leg man nichts mehr. Ja, niinku opeta sille se etemeno sille, että siellä ei ole mitään. Das ist gleich wie ich auch gestern gesagt habe, der Pferd bringt den Pferdebein und legt da kein Futter mehr hin. Eli ihan sama, niin kuin hän sanoi teille eilen, että opettakaa se koira jäljestämään niin, että siellä ei ole niin paljon ruokaa. Ich habe gesagt, erst man muss nur arbeiten und dann darf man auch noch lustig sein. Ensin koiran täytyy tehdä töitä ja sitten sillä voi olla hauskaa. Und da hat Angst vor, weil das ist nicht seine Philosophie. Ja sitten Martin, niin kuin, että hän se pelkäsi sitä tilannetta, koska se ei ollut hänen filosofiansa koiran kouluttamisessa. Also, ich habe hier die Aussage, bei den Guten gelingt das nur temporär, wie bei Martin. Ja, niin kuin hän sanoikin tässä, että jokunen onnistuu siinä niin kuin joskus, niin kuin tämä Martin. Oder diese Hunde, wie von Jenny Seefeld und Tobias Jelinek, überzeugen die Züchter nicht wirklich, weil es ist kein Grauelement mehr in den Hunden. Elikkä, tai sitten on niin, että niin kuin Jenny ja Tobiaksen koirat, niin niissä ei ole enää mitään voimaa. Das Problem besteht einfach darin, dass die Nerven stärker sind. Ja, tämä ongelma johtuu oikeastaan siitä, että näillä koirilla on hyvä hermorakenne. Die Reizschwelle mittel und nicht niedrig ist. Ja, tämä ärsykekynnys on keskinkertainen eikä matala. Und durch Wiederholung sehr schnell Gewöhnung auftritt. Ja, nämä koirat, kun niillä toistetaan harjoituksia, niin ne kyllästyy siihen. Hat jeder von euch dieses Problem der Reizschwellenerhöhung durch Gewöhnung verstanden? Ymmärskö niin kuin kaikki sen, mitä tarkoitetaan sillä, että koiran ärsykekynnystasoa nostetaan? Wer hat das nicht verstanden? Kuka ei ymmärtänyt sen? Weil das ist ein Kernproblem in der Ausbildung, was man kennen muss. Elikkä kuka ei ymmärtänyt sitä, niin hän selittää sen uudestaan, koska se on erittäin tärkeää koiran koulutuksessa ymmärtää se, että mitä sillä tarkoitetaan, kun koiran ärsykekynnystasoa nostetaan. Soll ich noch mal ein Beispiel erklären? Haluatteko, että hän kertoo niin kuin esimerkillä sen uudestaan? Okay. Da gibt es ein klassisches Experiment. Elikkä on klassinen esimerkki. Käfig. Tässä on häkki. Und da sitzt eine Eule. Eule, siis siellä on pöllöjä. Okei. Okay. Das ist die Eule. Se on pöllö. Jetzt packt meine Maus. Tuolla on hiiri. In den Käfig. Die Eule sieht die Maus, reizt. Elikkä pöllö näkee hiiren, se on ärsyke. Macht das Verhalten. Fliegt dahin. Ja se lentää sinne. Tötet die Maus. Ottaa, sie auf. Ottaa sen ja syö sen. Jetzt kommt Maus Nummer 2. Sitten tulee hiiri numero 2. Die Eule fliegt dahin, macht das Verhalten, tötet die Maus und frisst sie auf. Ja, se tekee sen saman. Se tappaa sen ja syö sen. Die antwortet auf den Reiz. Sie zeigt das Verhalten. Elikkä se vastaa siihen ärsykkeeseen ja tekee sen toiminnan. Und sie macht die Endhandlung. Mikä on? Päätöskäytös. Ja se tekee päätöskäytös. Elikkä ärsyke, toiminta ja viettipäämäärä. Jetzt kommt Maus Nummer 3. Sitten tulee kolmas hiiri. Die reagiert auf den Reiz. Se reagoi ärsykkeeseen. Die macht das Verhalten, tötet die Maus. Se tappaa sen hiiren. Aber die frisst sie nicht mehr auf. Mutta se ei enää syö sitä. Die Enthaltung fehlt. Ja se viettipäämäärä puuttuu. Dann kommt Maus Nummer 4. Sitten tulee neljäs hiiri. Sie fliegt hin. Se lentää sinne. Sie tötet die Maus. Tappaa. Aber die Enthaltung fehlt. Sie frisst sie nicht mehr auf. Mutta se ei myöskään tässä kohtaa syö sitä hiirtä. Jetzt kommt Maus Nummer 5. Sitten tulee viides hiiri. Sie reagiert noch auf den Reiz, guckt hin. Se niin kuin kattoo. Aber sie zeigt kein Verhalten mehr. Mutta se ei enää lennä sinne. Und
Und das heißt, die Reizschwelle, wo sie reagiert, ist hochgegangen. Eli tämä tarkoittaa sitä, että tässä kohtaa sen pöllön ärsykekynnys on noussut niin ylös, että se ei enää niin kuin reagoi siihen ärsykkeeseen niin, että se lentää sinne. Ja se ei tee sitä niin kuin toimintaa enää, eikä se syö sitä hiirtä, eli se viettipäämäärä puuttuu sieltä. Wenn jetzt mehr Reiz kommt, kann sein, dass sie wieder reagiert und ihr Verhalten abspielt. Ja jos tulee niin kuin lisää ärsykkeitä, vielä enemmän ärsykkeitä, niin voi olla, että se reagoi niin, että se käy tappamassa sen hiiren ja se syö sen. Und diese Reizschwellenerhöhung durch Gewöhnung ist das zentrale Problem in der Hundeausbildung. Ja tämä ärsykekynnyksen tai tason nousu, niin se on niin kuin, onko se keskinäinen ongelma koiran koulutuksessa. Und gerade im Grün geht durch dieses permanente Bieten von Reiz die Qualität des Reizes kaputt. Ja niin kuin vihreän kanssa, niin kun annetaan aina ja aina enemmän ärsykkeitä, niin sen koiran se toimintakyky, niin se poistuu, koska se tottuu siihen niihin ärsykkeisiin. Der Frank ist Anfänger in meiner Ortsgruppe. Aloittelija hänen alaosastossaan. Kauft sich eine neue Hündin. Se ostaa uuden narkun. Mit 9 Monaten kommt die Hündin zu mir auf den Platz und ich will mit der ein bisschen mit der Beute spielen. Ja, se on 9-kuinen se koira, niin tulee sinne kentälle ja hän haluaa vähän leikkiä Saulin kanssa. Ja se koira suurin piirtein oksentaa, kun se näkee sen saaliin. Ja kysyy, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut? Ja sen Nartulla on kokona 2 palloa, jonka kanssa se leikkii koko ajan. Ja niin kuin hän sanoo, että sä oot niin kuin idiootti. Wenn du den ganzen Tag Sekt und Kaviar fressen musst, ja, dann kann ich das an. Ne, niin kuin, jos sä syöt koko päivän niin kuin kaviaria, niin jossain vaiheessa se alkaa oksentaa sua. Wenn es das teuer einmal im Leben gibt, dann ist das ganz was Besonderes. Ja, tässä niin kuin tapauksessa, että jos sä saat jotakin hienoa ja hyvää niin kuin joskus, niin silloin sun mielestä se on niin kuin kova juttu. Ich dachte, du hast der Hund. Reagiert er gar nicht mehr positiv auf den Beutereiz, weil er diesen Reiz inflationär bekommen hat. Narttu, niin se ei reagoi enää tähän saalisärsykkeeseen, koska se on kyllännetty sillä, se on saanut sitä niin koko ajan. So, man kann also Beutetrieb nicht fördern, indem man diesen Hund permanent und immer wieder diesen Reiz gibt. Ja, saalis viettii, niin kuin, se on kyllääntyvä vietti, sä et voi koko ajan olla antamassa sille niitä ärsykkeitä. Beim Schäferhund ist diese Reizschwellenerhöhung relativ durch die Gewöhnung relativ schnell. Ja Saksan paimenkoiran kanssa tämä ärsykekynnys tason niinku nousee, se tapahtuu aika nopeasti. Der Mali mit seiner niedrigen Reizschwelle reagiert immer wieder. Mutta koska Malilla se ärsykekynnys on paljon matalampi kuin Saksan paimenkoiralla, ja se reagoi aina ja aina uudestaan näihin saalisärsykkeisiin. Mutta se ei näytä enää sitten kuitenkaan sitä lopputoimintaa. Deswegen springen die auch im Schutzdienst so schnell raus aus den Ärmeln. Ja tämän takia ne myöskin esimerkiksi suojelussa, niin ne irtoo tosi nopeasti hihasta. Normaler Mali 2-3 Beißphase, der will noch raus. Ja kun Mali on saanut 2-3 kertaa niin kuin hihan, niin se haluaa pois siitä. Reizschwelle. Intensität. Elikkä ärsykekynnys. Wenn dies die Reizschwelle ist. Jos tämä on niinku se ärsykekynnys. Wenn meine Reizintensität hier ist, reagiert der Hund nicht. Elikkä kun se on tuolla alhaalla, se ei reagoi. Wenn mein Reiz so intensiv ist, reagiert der Hund. Ja kun se menee tuon viivan yli, niin silloin se koira reagoi. Und diese Reizschwelle kann ich verändern. Ja tämän niin kuin ärsykekynnystason, niin sitä voidaan muuttaa. Wenn Gewöhnung auftritt, liegt sie nicht hier, sondern liegt sie hier. Ja kun se niin kuin tottuminen ja kyllääntyminen tulee, niin se nouseekin se ärsykekynnystaso tuonne ylemmäs.
Wenn ich sensibilisiere, die Reizschwelle hier. Jos hän niinku herkistää sitä koiraa, niin sillä voidaan laskea sitä ärsykynnystasoa. Das jetzt ein bisschen verstanden mit der Reizschwelle und der Reizschwelle-Erhöhung? Ymmärs, menikö nyt, niinku oliko helpommin ymmärrettävissä? Muss ich als Helfer wissen, das muss ich als Hundeführer wissen. Elikkä tää, niinku, siis koiran ohjaajana, niinku, se tulee, tää tulee ymmärtää. Und da eben die Aussage, blau und grau, kein Problem. Elikkä näin sanotaan, että sininen ja harmaa ei ole ongelma. Ne, der Hase muss immer weglaufen, wenn der Wolf kommt, sonst wird das genetische Material ausgelöscht. Elikkä kanin pitää aina juosta pois, kun susi tulee muuten niinku, pohja, tai siis kanikanta häviää. Die Hündin muss ihre Welpen immer verteidigen, sonst wird das genetische Material ausgelöscht. Ja Narton tulee puolustaa pentujaan. Jos ei se puolusta niitä, niin siellä myöskin häviää geneettinen pohja. Hunger muss nicht immer aktivierbar sein, wenn der Hase im Bauch ist, ist erstmal 24 Stunden Ruhe. Ja, niin kuin nälkä ei ole aina aktivoitavissa, koska kun niin kuin sudella esimerkiksi on se kani vatsassa, niin 24 tuntia niin ei sen tarvitse syödä. So. Also beim Schäferhund funktioniert dieses permanente Reizen nicht. Eli Saksan paimenkoiralla tämä jatkuva ärsyke, koska se sen se menee niinku yli sen ärsykekynnystason. So. Beim Schäferhund muss man beim Fuß gehen, das Tauschgeschäft anbieten, wenn du machst, dann bekommst du. Eli Saksan paimenkoiran kanssa täytyy käyttää esimerkiksi seuraamisessa tätä vaihtokauppaa, että kun sä teet, niin sä saat. Das führt allerdings dazu, dass der Hund fordert und sich in der Fußposition im eingesperrten Koffer nicht wohlfühlt. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämä Saksan paimenkoira, jos se laitetaan siihen laatikkomuotoon, niin se ei tunne olla siinä mukavaksi. Schon allein aus anatomischen Gründen, er kann den Kopf nicht so weit hochnehmen. Ja tämä on jo anatomisesti mahdotonta, että se ei pysty nostamaan sitä päätänsä semmoisen asentoon kuin mali. Aber vor allen Dingen auch mental fühlt er sich im Blauen nicht wohl. Ja myöskin mentaalisesti se ei tunne täällä sinisellä oloa mukavaksi. Macht man diesen Hund jetzt blau und jo. Sperrt ihn im Koffer ein, dann ist er eben nicht mehr grau. Ja jos tämä koira lukitaan sinne siniselle, niin silloin se ei ole enää harmaa. Und damit in seiner Persönlichkeit der Hund. Ja tällä niin kun, tapetaan sen koiran persoonallisuus. Besonders problematisch ist das, wenn man einen jungen Hund fragt. Ja, tämä on erityisesti ongelma, kun se tehdään nuorelle koiralle. Macht man den primär grauen Hund in jungen Jahren zum adaptiven Hund, dann baut sich kein Widerstandsverhalten auf. Eli kun tämä niin kun harmaa koira, kun sitä treenataan nuorena siniselle, niin sieltä poistetaan sen niin kun vastustuskäyttäytyminen. Er wird sich trieblich nie ganz entwickeln können und am Ende einfach zu wenig sein. Ja, se ei koskaan pysty vietti tasollisesti kehittymään ja loppujen lopuksi se ei ole riittävän vahva. No, bedingt durch seine bessere Nervenverfassung macht er im Konflikt nicht aktiv blau, ja, sondern passiv blau. Ja, koska siellä on parempi hermorakenne, niin se ei tee parempi hermorakenne, niin se tekee se ei tee konfliktista aktiivista harmaata vastuullista. Dann kam Karfreitag meine Synthese. Elikkä sitten oli tämä pitkä perjantain keskustelutilaisuus. Was muss getan werden? Mitä pitää tehdä? Ich denke, die Validitäten in der Prüfung müssen richtig gestellt werden. Elikkä hänen mielestä niin koeohjaussäännön vaatimukset pitää tehdä uudestaan. Ich sehe das Problem darin. Hänen mielestä ongelma on. Wenn wir die technische Ausführung und das adaptive Verhalten als das Maß der Dinge ansehen, wenn wir die technische Ausführung und das adaptive Verhalten. Kun on tekninen niin kun ohjaaminen ja adaptiivinen käytös. Und gleichzeitig dominantes Verhalten und Widerstandsverhalten in Unterordnung und Schutzdienst mit Punktabzug, ja, anstatt mit positiven Herausstellen quittieren. Ja, kun samanaikaisesti niin kun, dominantti käytös ja vastustuskäyttäytyminen
tottelevaisuus sekä C-osassa, niin niistä niin otetaan pisteitä pois. Dann müssen wir triebstarke, dünnnervige, reizhysterische Hunde für die Ausbildung und die Zucht favorisieren. Ja tämän johdosta niin meidän tulee niin kuin suosia kapeasti. Triebstark, dünnnervig, reizhysterisch. Elikkä viettivahvoja, hysteerisiä ja tota noin hermorakenteellisesti kapeita koiria, niin niitä suositaan jalostuksessa. Das sind die Hunde mit der niedrigen Reizschwelle. Ja nämä on näitä koiria, joilla on se matala ärsykekynnys. Dann frage ich mich allerdings, ob Charles Darwin und der liebe Gott wirklich geirrt haben, die Evolution anders interpretiert. Ja siinä kohtaa hän kysyy, että onko Charles Darwin ja luoja, kun ne loi evoluution, niin todellakin ajatelleet näin. Nämlich, dass die starken und durchsetzungsfähigen Charaktere mit den besseren Nerven sich durchsetzen. Koska luoja ajatteli niin, että nämä koirat tai eläimet yleensä, joilla on niin kuin hyvä hermo, rakenne ja ovat vahvoja, niin ne selviää. Wenn wir mit unseren Schäferhunden Leute begeistern wollen und wieder ganz vorne punkten wollen. Ja jos me halutaan häikäistä ihmisiä meidän Saksan paimenkoirilla ja olla niin kuin kärjessä. Dann geht das nicht nur mit besser Ausbildung. Silloin ei puhuta vaan hyvästä koulutuksesta. Dann müssen wir auch wieder die Wertigkeiten dahin verschieben, das Widerstandsverhalten sowohl in der Unterordnung wie auch im Schutzdienst als etwas Positives herausgestellt. Ja silloin koeohjetta täytyy viedä siihen suuntaan, että myöskin vastustus ja voimakkuus, että se on positiivista eikä negatiivista kokeessa. Zumindest am Anfang eines Ausbildungsprozesses, sprich Scher 1, Scher 2, Ausbildungsprüfung, geht dies. Elikkä silloin ainakin niin koulutuksen alussa, niin nämä alaosastokokeiden, niin siellä tulisi ottaa tämä huomioon. Dazu hatte RSV 2000 mit seinem Richterblatt das entsprechende geleistet. Ja sen takia tämä RSV 2000 niin on tehnyt heidän arvostelulomakkeensa sen mukaiseksi. Wir wissen nämlich, dass Weltmeister nicht vom Himmel fallen. Ja kaikki tietää sen, että maailmanmestarit ei putoa taivasta. Und weltmeisterliche Leistung einen längeren Entstehungsprozess haben. Ja jotta päästään sille tasolle, niin se on tai maailmanmestaruustasolle, niin se on pidempi prosessi. Andererseits nicht nur der Hund, sondern auch der Hundeführer am Anfang unbedingt die positive Verstärkung braucht. Ja, mutta sekä ohjaaja että koira niin alussa tarvii positiivista vahvistusta. Um motiviert zu werden, weiterzumachen. Jotta heillä olisi motivaatiota jatkaa eteenpäin. So, dann kam Peter Dietrichkeit und hat unser Richtersystem vorgestellt. Ja sitten tuli Peter Dietrichkeit, joka esitteli heidän arvostelumenetelmänsä. Bei welchem in jeder Übung eli jokaisessa osa-alueessa. Das ist Übung Nummer 1, zum Beispiel Freifolge. Tässä on vapaana seuraaminen esimerkiksi. Der Richter jetzt eine Aussage machen muss, wie ist der Trieb? Eli tuomari pitää sanoa, että minkälainen viettitaso sillä koiralla on. V, S, G, G, B oder M. Eli V, S, G. Wie ist die Technik? Und wie ist die Koordination? Elikkä minkälainen tekniikka sillä ja minkälainen on se yhteistyö? Wenn man jetzt auf einer Weltmeisterschaft ist, jos ollaan maailmanmestaruuskilpailussa, und der Hund hat V, V und SG, jos koiralla on V, V ja SG, dann ist diese Übung ein SG. Silloin tämä kokonaissuoritus on SG. Wenn man jetzt in der Ortsgruppenprüfung ist. Jos ollaan alaosastokokeessa. Und der Hund hat
SG, V, SG. Ja koiralla on SG, V tai SG. Dann ist diese Übung V. Sitten tämä kokonaisarvosana on V. Dadurch ist man nicht gezwungen, einen jungen Hund schon technisch perfekt zu machen. Elikkä tällä niinku ajetaan sitä, että nuoren koiran ei tarvitse olla teknisesti täydellinen, um einen vorzüglich zu kriegen. Jotta se saa sitä V-arvosanan. Es reicht vollkommen, wenn ich V mit Konflikten. Elikkä riittää, jos saa konfliktista esimerkiksi V. SG. Ja sitten saa SG. SG habe. Ja sitten yhteistyö on SG. Niin se riittää V-arvosanan. Trotzdem mein V. Und ich habe Zeit, die Konflikte rauszuarbeiten, die Technik zu verbessern, um in 2-3 Jahren auf der Weltmeisterschaft. Elikkä silloin hänellä on aikaa työstää konflikteja, tekniikkaa ja yhteistyötä, jotta hän on sitten 2 vuoden päästä siellä maailmanmestaruuskilpailuissa. Heutzutage ist es so, wir haben eine Prüfungsordnung und die soll in der Ortsgruppe und die soll auf der Weltmeisterschaft gleich angewendet werden. Elikkä nykypäivänä on yksi koeohje, jota samaa koeohjetta käytetään maailmanmestaruuskilpailuissa sekä alaosastokokeissa. Und wenn in der Ortsgruppe so gerichtet wird wie auf der Weltmeisterschaft, hat keiner mehr Lust, mal rauszugehen. Ja jos alaosastokokeissa arvostellaan samalla lailla kuin maailmanmestaruuskilpailussa, niin sitten jossain vaiheessa ohjaajilla ei niitä kiinnosta enää mennä sinne kokeeseen. Und ich denke, mit diesem System werden wir in Zukunft noch Eindruck machen. Ja hän uskoo, että tällä heidän systeemillään, niin että se tulevaisuudessa tulee toimimaan ja sillä ihmiset on tyytyväisiä. Okay. Das war jetzt harter Stoff für euch. Das oli aika paljon asiaa kaikille. Und besonders für Tina, das alles zu übersetzen. Ja, joka yritti sitten kiertää nämä asiat. Wir machen jetzt kurze Pause. Sitten lyhyt tauko. Wir sind bei einer Zeit. Ganz schlecht. Ganz schlecht. Wo man Tina sehen kann. 5 Minuten. 5 Minuten Pause und dann kommst du. Okay. Ja, prima. Ich habe ja die meisten Theorie schon gemacht.